sanovat ei. Ai saatana mun korvat. Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa... Olofmeisterin etuhuoneessa. Mitä? Mikä on etuhuone? Olohuoneessa! Olofmeisterin unelmissa! Olofmeisterin märissä unissa! Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa Vittu sä oot kyllä tyhmä Oloffi. UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Siis en oo ihan tullut TV:stä joskus silloin kun mä olin lapsi, niin oli mieli. UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, vielä ennen mainoskatkoa näytämme teille poikkeuksellisesti... Joo, muuten. UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! Ei tätä jälkeen. UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! Tällaisia vitun vanhoja juttuja vaan soitat. UFO-porno! Nää on uusia! Mä kuulin tän eilen. We are good to go.